Täällä on tämmönen huone. Mä oon tää Beku. Sitten on taas näin. Kato. Mä otin tätä vastaan. Sitten se on 9. Mä voin todistaa sen. Mennään täällä. Varmaan se pelaa tätä. Ei nyt mun oota. Se pelasi täällä Buffetissa. Ei kysyttää kuka Buffettiin. Oota, että se menee tänne. Siellä on pukud. Yksi tyyppi. Toi good is et suonit. No niin, katsotaan. Nyt mä otan. Kato monta minusta vastaan. Kato. Kattokaa, se lyö ihan häkseille. Häksee. Tai sit se otti vaan häkit pois. Mä epäilen jopa kumpaa.